Täällä on tosi hyvät lasagnet, mä sain syödä tuossa lasagnet ja nyt käy hakemaan vielä kahvi. Kahvihakureisulle. Annan pyöräparkkiin. Ja lyhempiä keikkamatkoja varten mulla on tämmönen polkupyörä sitten aina mukana. Tässä on keikalle ollaan menossa ja polkupyörälle. Ja uusi kappale. Olen kulkenut laulamassa niin monessa kapakassa, kun toiset on juhlimassa. Olen taustalla soittamassa, sillä sormeni minun ovat kasvaneet kitaraan. Ja huuleni minun ovat syntyneet laulamaan ja jalkani kulkemaan matkojaan. Olen luonut tunnelman, kun joku on saanut suudelman. Ovat sormeni loihtineet, jonkun silmään kyyneleet. Ovat sanani osuneet, jonkun sieluun sattuneet. Elämän tarinaa, jonka voi allekirjoittaa. Tai kuunnella muuten vaan. Taas pyydetään, tuletko esiintymään? Aina olen lähtenyt, en ole turhia kysellyt. Mitä viivan alle jää ja missä on määräpää? Kun kultainen kuulija ottaa jo minua ja ensimmäistä soitua. No niin, nyt se on aika rehellinen palaute. Oliko hyvä biisi? Tuleeko tuosta mun keikkasettiin biisi vai ei? Kyllä nyt kerran vuodessa pystyy kuuntelemaan mahtavaa. se oli hieno se sanoi. Sitä pystyy kerran vuodessa kuuntelemaan. Aivan huippuun homma. Nyt tämä menee hyvin. Tästä se lähtee. Eikö voi jotakin laulaa tuommoista Esko Rahkosta? Esko Rahkosta? Tänne kamasta iskien romu lähtee käyntiin, kun sä vähän apetta tankkiin. On jäänyt käsijarru päälle, kulkee kuin menis jääleen. Romu on romun kolhintu peltiromu. Voi mummoja on jäänyt lammojaan. Romu on romun kolhintu peltiromu. On papa ruosteessa, ei tahdo päästä muodestaan. Kun Vihtori takkinsa naulaa nakkaa, silloin pirittiin väkejä jo pakkaa. Vaariset tanssitti naapurin akkaa, vaikkei peli vielä soitkaa. Pialla hommat menivät mytty, kun innossa tanssasi taikina pytty. Vuorikin rintaan into jo sytty ja huuteli pannava tanssiksi vaan. Taapetti yhdellä koitella loikki, kun puujalka katkesi palomesta poikki. Ei onko se nurkissa itki ja voikki? Taapetti ei ollut maksiskaan. Rengin ata meni murskaksi tuoli ja housusta repesi se istumapuoli. Kattikin pinkasi aivan kuin nuoli. Toiset ne jatkoivat tanssia. Oli mahtava soittaa tässä konsertti. Nyt he lähtevät tässä poispäin kävelemään tässä saippua kuplaa. Sattuessa. Saippua kupla meressä. Löytävän tiesi taas. Takaisin tuttuu paikka. Meillä on aivan mahtava keli. Siksi laittaakin tuohon tommosen saippua kupla koneen. Tää telttää. Totta kai se tuli kiire, että se roula tässä tuossa. Tuo. Kaksi keikkaa oli eri paikassa. Tämä on nyt. Tässä vielä nyt tämä toinen esitys aikaa tässä kohtaa. Ja me pelataan sitten. Laitetaan sitten droneikin tuonne ylös taivaan. Tervetuloa, mukavan tunnelmaan.
Morjes. Moikka. Oli hieno. Kiva soittaa.